Toivottavasti kaikilla on ollut oikein mukava ja rentouttava kesäloma. Itse olin ainakin sellaisen tarpeessa. Tervetuloa toistaiseksi viimeisen Solid State of Truth-jakson pariin. Minä olen luonteeltani oikeamielinen taistelija. Jos minä törmään törkeään vääryyteen, niin puutun siihen. Jos minut yritetään vaientaa, taistelen entistä lujemmin. Solid State of Truth syntyi ennen kaikkea siksi, että väärinkäytökset sanoitetaan ja niihin puututaan. Ennen kuin lähdin tähän taisteluun, varmistin, että se on voitettavissa. Ja tiesin voittavani, sillä väärinkäytökset olivat niin räikeitä. Nyt työ jatkuu viranomaisteitse, joten voin itse keskittyä rakentamaan uutta. Kerron teille kuitenkin vielä tästä alkuperäisestä huijauksesta, josta koko lumipallo lähti pyörimään. Tämä on asia, jolta itsekin suljin pitkään silmäni, sillä oikeamielisen on vaikea ymmärtää, että tulee huijatuksi. Vanha sanonta toteaakin, että on 100 kertaa helpompaa huijata ihmistä, kuin saada hänet uskomaan, että häntä on huijattu. Minäkin suljin silmäni pitkään CT Coatingin valheilta. Kun me NNG:ssä aloitimme yhteistyön CT Coatingin kanssa, heillä oli avoimesti myös muita yhteistyökumppaneita ja asiakkaita. Näin meille saatiin luotua kiireen tuntua. Miljoonat piti kaivaa heti, tai muuten ensimmäiset tuotantolinjat menevät muille toimijoille, ja olemme auttamattomasti myöhässä, ja yrityksemme ei ole ollenkaan niin arvokas kuin mitä se voisi olla, jos olisimme ensimmäinen toimija, joka tuo aurinkokennot ja ihmeakut markkinoille. Tiesimme, että yksi ennen meitä jonossa oleva yritys on ruotsalainen Holyvolt. Te tiedätte sen tunteen suomalaisena, kun joku ruotsalainen firma on ehtinyt ennen teitä löytää maailmaa mullistavan ihmeen, ja te tulisitte vasta toisena. Ikuinen kakkonen Ruotsin jälkeen. Kun CT Coating sitten kertoi meille, että heillä ei olekaan ehkä ihan niin suoraviivaista tämä yhteistyö Holyvoltin kanssa, ja heillä saattaisikin vähän olla menossa sukset ristiin, niin me olimme salaa iloisia ja huojentuneita. He mokasivat. Me emme mokaisi tätä yhteistyötä. Sitten tuli vielä upeampi uutinen. CT Coating oli vaatinut jo toimitetun esituotantolinjaston takaisin, sillä he suuttuivat siitä, että Holyvolt oli esittänyt julkisesti, että teknologia on heidän keksintönsä ja heillä on siihen yksinoikeus. Tätä ei herra Hölzenbein, suuri eksentrinen keksijä Nero, sulattanut. Tai näin tarina siis meille kerrottiin. Totuus oli, että Holyvolt oli jonkin aikaa tehnyt yhteistyötä CT Coatingin kanssa ja halunnut pitävät todisteet teknologian toimivuudesta ennen lisäinvestointeja. Koska CT Coating ei näitä pystynyt toimittamaan, Holyvolt irtisanoi yhteistyön vähin äänin ja vaati myös jo perustetun yhteisyrityksen lakkauttamista. Me emme lisätodisteita vaatineet, vaan uskoimme saksalaisten myyntipuheita. Lähetimme lisää miljoonia, koska ihan kohta olisi valmistumassa uusi ihmepasta, josta printtaamalla saataisiin niin paljon parempia akkuja ja aurinkokennoja, että vanhalla pastalla, jossa aina oli vielä pientä hiomista, ei tuotantoa kannata käynnistää. Meille muun muassa kerrottiin, että nykyisessä akkupastassa on vielä litiumia, mutta he työskentelevät kovaa vauhtia, että seuraavissa versioissa ei ole. Ja tämä oli vielä tämän vuoden maaliskuussa. Nyt kun jälkeenpäin ymmärrän hieman enemmän, tajuan, että hölmöyksissäni ajattelin, että näinhän tämä menee, mutta eihän mitään akkupastaa kehitetä näin. Akkumateriaalien kehitys ei ole mikään hiekkakakkuleikki, jossa testaat paljonko nestettä tarvitsee olla hiekan seassa, että siinä on täydellinen suhde, että se pysyy kasassa, ei liian märkä, eikä liian kuiva, tule hyvä kakku, älä tule paha kakku. Nyt puhuttiin aika paljon monimutkaisemmista asioista, ja CT Coating oli löytänyt Suomesta uskomattoman lypsylehmän, joka uskoi kaiken, mitä heille sanottiin. Mutta koska olimme kuulleet, että muiden yritysten kanssa yhteistyö oli keskeytetty, ja olimme jonossa ensimmäisenä, meillä oli taas kiire. Sijoittajat piti löytää heti, ja rahoitusta piti saada, että me menettäisi tätä uskomatonta onnea, mikä meille oli suotu. Kun tämän vuoden huhtikuussa tulin ulos huolineni, en oikein vielä ymmärtänyt itsekään, kuinka perustavanlaatuisesta ja syvälle menevästä huijauksesta on kyse. Aloin saada yhteydenottoja niin Donut Labin, Bergen kuin CT Coatingin entisiltä työntekijöiltä, yhteistyökumppaneilta, sijoittajilta ja yritysten edustajilta.
Tämä oli paljon suurempaa kuin mitä olin edes kuvitellut. Yksi ensimmäisistä puhelinsoitoista oli sellainen, jossa kerrottiin, että CT Coating on tehnyt vastaavaa vedätystä jo ainakin 10 vuotta vastaaville yrityksille kuin Nordic Nano Group. Ja näitä yrityksiä on ainakin toistakymmentä. Näiden yritysten edustajat eivät kuitenkaan halua tulla julkisuuteen, sillä oman maineen pitäminen puhtoisena on liian kallisarvoista. Ja ymmärrän tämän täysin. Nämä firmat, jotka ovat sijoittaneet saadakseen käsiinsä tuotantolinjaston ja ihmepastan, josta syntyy printtaamalla aurinkokennoa, akkua ja vaikka mitä, ovat menneet mieluummin konkurssiin ja selittäneet tämän normaalilla startup-pöhinän riskillä ja jatkaneet työuraansa. Kuin että olisivat tulleet ulos ja sanoneet, uskoin ihmeeseen, sai sijoittajatkin uskomaan ihmeeseen, tuli nuijatuksi ja rahat meni. Siksi päätin aloittaa Solid State of Truth-sarjan, koska päätin, että tämä päättyy tähän. Se, että uskoo ihmeeseen, ei ole rangaistavaa. Se, että tietää, että ihme ei toimi ja jatkaa rahastusta ja vedätystä, siitä täytyy rangaista. Ja kaikille sijoittajille ja muillekin tiedoksi, että minäkin halusin enemmän kuin mitään, että tämä toimii. Ei se ole hölmö, joka uskoo hänelle esitettyihin lupauksiin ja materiaaleihin. Se on hölmö, joka esittää näitä lupauksia ja materiaaleja tietäen, että ne ovat valhetta ja luulee, ettei koskaan jää valheistaan kiinni. Tiedän, että sijoittajille kerrotaan edelleen, että Donut Labilla olisi yksinoikeus tähän tulevaan ihmeakkuun ja sen teknologiaan. Sen lisäksi, että ihmeakkua ei ole eikä tule, ongelma on myös siinä, että CT Coating edelleen jatkaa omaa vedätystään. Minä olin vielä mukana Nordic Nanossa, kun muun muassa näitä yksinoikeussopimuksia heidän kanssaan väännettiin ja neuvoteltiin. No nyt tiedän, että sekin oli pelkkää CT Coatingin vedätystä ja teatteria. Sen jälkeen, kun toin asian julkisuuteen, minun on ottanut yhteyttä yrityksiä muun muassa Hollannista, joille NextEco eli CT Coatingin markkinointifirma myy edelleen tälläkin hetkellä tuota ihmepastaa ja siihen kuuluvaa tuotantolinjastoa yksinoikeussopimuksella. Ja kyllä, olen käynyt useampaan otteeseen Saksassa ihailemassa rakenteilla olevaa tuotantolinjaa, joka 1,5 vuotta ensimmäisen vierailun jälkeen oli ihan samassa jamassa kuin ensimmäisellä kerralla, eli rakenteilla. Meillä on myös Saksassa esitelty aurinkopaneeleja, jotka oli asennettu tehtaan katolle. Meillä myös esiteltiin niiden hurjia tuottolukuja, mutta jostain syystä yhtään tällaista kennoa ei ollut asennuksen jälkeen jäänyt ylimääräiseksi, että sitä olisi voinut kädestä pitäen katsoa ja tutkiskella. Juuri ennen kuin tulin ulos mediassa, Nordic Nano oli lukuisten anelujen jälkeen saanut käydä hakemassa yhden aurinkokennopaneelielementin Saksasta. Mutta tämä oli niin käytetty, että he varoittivat, voisiko siitä enää tulla sellaisia lukemia kuin he olivat lupailleet. Miksi tämä oli niin käytetty ja minkälaisia tuloksia siitä oli saatu, niin sitä ei tietenkään meille kerrottu. Kukaan ei ole koskaan nähnyt CT Coatingin tuotantolinjalta tulevaa toimivaa aurinkopaneelia tai akkua. Olemme nähneet vain lämpöelementtien printtausta laboratorio-olosuhteissa, mutta emme näitäkään käytössä. Emmekä tiedä, toimivatko ne. Nyt olen törmännyt myös saksalaiseen journalistiikkaan, missä näistä toimimattomista lämpöelementeistä on kirjoitettu jo useita vuosia sitten, ja nekin on todettu huijaukseksi. Jos CT Coatingilla todellakin olisi tuotantolinja, mistä esimerkiksi VTT:llä testatut akut olisivat tulleet, miksi kukaan Nordic Nanossa tai Donut Labissa ei ole nähnyt tuotantolaitteistoa, mistä nämä olivat tulleet? Olimmehan lähettäneet Saksaan kuitenkin jo miljoonia. Siksi ainakin minä uskon, että CT Coating on vain tilannut nämä akut jostakin ja väittää niitä itse valmistamikseen. Heillä oli kasa käytettyjä akkuja, jotka olivat heidän mukaansa tulleet heidän tuotantolinjaltaan ja olivat kuulemma olleet jo Mercedesellä koekäytöstä hyvin tuloksin. Sen jälkeen ne lähetettiin Donut Labin testeihin Viroon. Siellä ne testattiin Donut Labin mukaan onnistuneesti ja tämän jälkeen päätettiin tulla isosti ulos Las Vegasissa. Sitä ei tajuttu, että akut kestävät kyllä nopeaa latausta, mutta että ne tuhoutuvat samalla, ja käyttökertoja näillä olisi ehkä korkeintaan 100. Tämä tajuttiin vasta VTT:n testeissä. Kukaan ei myöskään vaivautunut tarkistamaan, mistä akut olivat kotoisin, kuka ne oli oikeasti valmistanut ja mitä ne pitivät sisällään. Nämä samaiset akut pakattiin ensimmäiseen upeaan Vergen moottoripyörään, ja siksi se ei voinut lähteä asiakkaalle. Koska jos se oltaisiin avattu, oltaisiin huomattu, että akuissa on myös litiumia,
ja että moottoripyörän akulla ei ole kovinkaan monta latauskertaa enää jäljellä. Tähän kaikkeen Donut Lab oli valmis lähtemään ja myymään ennakkovarauksia tuotantolinjoista, sillä usko siihen, että joku päivä se täydellinen ihmepasta ja ihmeakku vielä valmistuu ja sitten vaan aletaan printata ihmeakkua joka niemessä, notkossa ja saarelmassa. Minulla itselläni oli yhtenä Nordic Nanon perustajana voitonjakosopimus, joka tarkoitti sitä, että jos yritys olisi tehnyt exitin tai listautunut pörssiin, olisin saanut osuuteni. Keväällä tuon osuuden arvo oli noin 1,5 miljoonaa euroa. Kevään Helsingin Sanomien jutun jälkeen minulta kysyttiin usein, että miksen vaan ottanut rahoja ja juossut. Mutta kenen rahoja nämä olisivat olleet? Sijoittajien rahoja. Ja sijoittajien rahoja, joita ei enää ollut edes olemassa, koska kaikki oli jo mennyt kalliisiin kuukausipalkkoihin ja Saksaan. Joka kerta kun menimme Saksaan, ihmettelin hiljaa mielessäni, miksi Nextecon edustajilla oli uusimmat avobemarit joka kerta, ja kätevästi aina sen jälkeen, kun me olimme lähettäneet taas 1 miljoonaa erän, jonka keräämisessä itsekin olin ollut auttamassa. Siellä näiden ihmisten leviässä elämässä on kiinni eteläpohjalaisten sijoittajien ja suomalaisten veronmaksajien rahat. Pieni joukko ihmisiä, mukaan lukien entiset työkaverini, oikeasti edelleen jatkavat surutta leviää elämäänsä täällä Suomessa, jota he edelleen rahoittavat kertomalla valheita, joiden paikkansa pitämättömyyden he itsekin tietävät. Lisäksi he jaksavat pyörittää satoja tuhansia maksavaa lakimiesarmeijaansa, jonka Donut Lab on laittanut perääni, että olisin hiljaa. Hiljaa liikesalaisuuksista. Liikesalaisuus on sellainen, että jos joku ulkopuolinen saa sen käsiinsä, hän hyötyy siitä. Miten tuote, jota ei ole olemassa, voisi olla hyödyllinen kenellekään? Eihän tässä ole mitään järkeä. Donut Labin hallituksen ainoa sijoittajia edustanut jäsen tajusi tämän myös juuri nyt elokuun alussa ja lähti Donut Labin hallituksesta. Tilalle nousi 2 Nordic Nanon perustajaa, jotka ovat nykyään myös Donut Labin työntekijöitä. Sijoittajien etua Donut Labin hallituksessa ei siis valvo enää kukaan. Eli hyvä hallintotapa ja tervetuloa salailun taikapiiriin. Mutta kuten sanoin, nyt minun on aika jatkaa eteenpäin ja aloittaa uuden rakentaminen tuhoamisen sijaan. Lumipallo on työnnetty eteenpäin ja se on jo niin kovassa vauhdissa alamäessä, että siihen ei minun voimiani enää tarvita. Loppuluisu on vahvasti käynnissä. Sijoittajille suosittelen rikosilmoituksen tekemistä, jos koette, että teitä on huijattu. Suosittelen myös ottamaan yhteyttä Kari Uotiin, kari.uoti@oikeus.pro. Olen keskustellut hänen kanssaan ja hän on luvannut auttaa sijoittajia, jotta olisi mahdollista saada edes osa sijoittamistaan rahoista takaisin. Tämä on siis Solid State of Truthin viimeinen jakso koskien tätä modernia Kalevalan Sammon tarinaa. Sampokin oli aikanaan vain unelma, ei koskaan valmis ihmekone. Usko siihen ja ahneus sen ympärillä ajoivat ihmiset tekoihin, joita kukaan ei lopulta voinut enää puolustella. Sama toistuu tässä. Siksi minäkin haluan nyt ottaa etäisyyttä tähän ihmemyllyyn. Solid State of Truth perustettiin, jotta väärinkäytökset tulevat esiin. Jos joku haluaa äänensä joskus vielä kuuluviin, saatan palata puolustamaan heitä. Tällä hetkellä jätän tämän projektin omalta osaltani sivuraiteelle ja autan enää viranomaisia hoitamaan nämä asiat loppuun. Kiitos kaikille rohkeudesta olla minuun yhteydessä ja kertoa oma tarinansa. En varmasti ole muistanut tai ehtinyt vastata kaikille. Kiitos silti jokaiselle viesteistä ja rohkaisusta. Ainoan yksilöidyn erityiskiitoksen haluan osoittaa vaimolleni. Hän on seisonut rinnallani koko tämän ajan, vaikka hänen omasta perhepiiristään löytyy henkilö taistelun toisella puolella. Ja vaikka häntä siksi on painostettu tavalla, jota kukaan muu meistä ei ole joutunut kokemaan. Se on vaatinut häneltä enemmän kuin kenenkään pitäisi joutua kokemaan. Tiedän, että tämä tapani tulla esiin on hyvin epäsuomalaista. Suomessa vaikeneminen on hyvä ja vaatimattomuus on arvo. Minulta ei löydy kumpaakaan, kun kyse on äärimmäisestä vääryydestä. Minä olen tarvittaessa ammattikehtaaja ja taistelu on verissäni. Mielelläni kannan harteillani moniakin murheita, mutta vääryydelle niillä ei ole sijaa. Toivotan kaikille työntäyteistä ja menestyksekästä alkavaa syksyä.